Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Vittu! Voi voi, tuossa mä en oo pillaan tuo maijot kuoppiin. Ei nää kesämökkiläiset, kun ne ostaa pelkästään makkaraa ja kaljaa, niin... Villatuu kaikki nämä muut tuotteet, kun ei niillä kelepoo oikein mikään muu. Kun ei edes maito ei oo kukkaan nykyään. Pelkkääkö liiaa? Me vittuu.
Painu helvettiin. Haista paska. Haista vittu. Painu vittu, saatana. Vitun dorka. Painu vittu, saatana. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Thank you.
Puhdasta paskaa. Perkele! Haista vittu! Säkin kotiin. Voi vittujen vittu! Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Saa loppua tois hömpötyksen kyllä kokonaan. Yeah.
Voi vittu! Tervetuloa te... Mene säkin kotiin. Sinäkö se vaan olitkin? Joo, ei jaksa kattoo. Millaiset kirjat on poikat ennen? Aivan helvetin hyvää kirjoa, hei. Jumalauta, tämä täydellistä kirjoa. Jos se meni mun enemmän myydä, niin osaat tustiva. Sähtänä! Hieno! Juo! Painu vittuu, saatana! Haista paska! Haista vittu! Mm-hmm.
Säätämä. Haista vittu! Voi vittujen kevää! Saatana, mikä on torna?